Voi YouTube, älkää välttäkö, kun mulla on nyt tässä laulu. Heitikö toi meni toi? Joo. Mut mä oon EP-vlog ja tässä mun ensimmäinen video ja aiheesta luittekin huoneen esittely. Tai roomsevut, niin. Ja niin, on EP-vlog ja aloitin tupaamisen nyt. Joo. Mun eka video. No, mennään nyt katsomaan mitä täällä on. Ensinnäkin tässä on mulla tämmönen pöytä. Tuo on tämmönen. Tuo on yksi penkki. Tuossa roskis mistä tippuu jotain paperia. Tässä on tää mun seinä. Niissä on, tuossa niissä lukee kello. Jääkiekkolippu on tekevä kello Final Freddy's. Ja tommonen hippoleiri tommonen. No, tässä on jotain liitoja, liitotaloja. Pyyhe, huuperi. Myös sinne hiiteen siitä. Joo. Ja tässä on jotain legoja. No, tältä tää näyttää. Anteeksi, kun mä käännän nyt tän kameran toisin päin. No. Sitten täällä on tämmöstä. Tuo on kitara. En osaa soittaa. Nolleja. Nyt on matto. Ja sillä näkyy akuankkoja. Tässä on mun näkyy. Tässä. Ja tää hupsten hätee. No, ei se haittaa. Ei se. Sitten, no tässä on. Ja sen täällä on tämmöset pois. Niin, täällä on leluja. Mikä siinä? Tuossa on lelu, mitä mä otin kirkkarille ja niin edelleen. Ja tässä on dödö ja jotain tossa. Tuon kori voisi ottaa. Oho, sorry. Dödö. Osaan teitä. No jolla laitan tolle. No tässä on sitten koulukirja. Ei, mitä te? Okei, mä voin näyttää. Ja jos ei jutusta erillisen videon, tässä ei rupea puhumaan mitään. Ja niin, tää oli mun ensimmäinen video. Se oli sen tavoki. Ja mitä sanotaankaan. Joo, mut tää ensimmäinen video olisi tässä. Nähdään seuraavassa videossa. Se oli EP-vlog.